Morjesta, morjesta. Nyt on jäänyt muutamat videot laittamatta välistä. Mukamas ollut niin kiirettä sitten täällä töiden osalta, mutta eilen kävin hakemassa tulossa myyntiin tämmönen vähän erikoisempi vekotin. Katsokaas tätä. Honda CB 750 Fouri. Ja en nyt vuosimallista mene ihan takuuseen, mutta tää on jotain siitä 6 ja 70 luvun taitteesta. Täällä on 73 jo käyty meetingeissä ajelemassa ja tässä on mittaris 38 000 kilometriä. Tää on hetken aikaa seissyt tuolla varastossa ja on kyllä sitten sen näköinenkin. Ja tähän nyt sitten pitäisi tehdä ihan kunnon myyntivalmistelut. Ja voi olla, että tästä nyt lähdetään sitten vähän entisöimäänkin tätä. Nää nyt on pikkasen jo hankit päässyt ruostumaan, mutta muuten on ihan kelpo vekotin. Ja hei, jos jollain on tähän kyseiseen vehkeeseen niin varaosia, kaivattais takalyhdyn koteloa, kupua ja sitten virtalukkoa avaimineen. Ja tietysti sitten tankin kun penkin lukkoakin kans. Niin. Jos jollain löytyy varaosia, niin ottakaa yhteyttä. Tarvitaan.